tervehdys. Tässä esityksessä käyn läpi persialaissotia, jotka käytiin 400-luvun alussa ennen ajanlaskun alkua. Mistä näissä sodissa oli oikein kyse? Kuinka ne ratkesivat? Ja miksi kyseessä oli monellakin tavalla tärkeä murroskohta, ei vain antiikin historiassa yleisesti, vaan erityisesti kreikkalaisen kulttuurin näkökulmasta. Persialaissotien taustalla oli suoranainen mullistus Lähi-idän suurvaltapolitiikassa. Assyrian suurvaltaimperiumi romahti 612 ennen ajanlaskun alkua, jolloin he hävisivät sodassa medialaisia vastaan. Tämä medialaisten valtakunta ei kuitenkaan osoittautunut kovin pitkäkestoiseksi, vaan eräs näistä assyrialaisten vallasta vapautuneista kansoista olivat persialaiset, jotka puolestaan pistivät pystyyn sitten oman suurvaltansa. Median vasaalivaltiosta Akemenidien suvun johdolla persialaiset nousivat valtavan valtakunnan johtoon ja Kyros suuri valloitti suuren osan Lähi-idästä ja valtakunta ulottui 3 mantereen alueelle vuonna 559 ennen ajanlaskun alkua. Persian valtakunta oli mahtava imperiumi ja 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua se oli maailman väkirikkain valtio, jossa kenties saattoi asua jopa noin 30% maailman väestöstä. Se ulottui lännessä nykyisen Turkin läntisiin osiin, syvälle Keski-Aasiaan ja Intian niemimaalle saakka, ja hallitsipa se myös lähes koko Lähi-idän ohella myöskin Egyptiä. Se oli suurvalta, joka oli työntynyt kreikkalaisen kulttuuripiirin laitamilta kreikkalaisille kulttuuripiirille. Tämä pohjusti osaltansa konfliktia idän ja lännen väliin. Kyros suuri, jonka johdolla imperiumi pistettiin pystyyn, oli hyvin merkittävä hallitsija. Tältä kanavalta löydätte luennot osiolta muuten Kyroksen valtaan noususta ja hänen aikaansaannoksistaan ihan pitkän luennonkin, jos aihe kiinnostaa. Hän oli siinä mielessä poikkeuksellinen hallitsija, että itse asiassa hänen vihollisensakin esittivät hänet hyvänä hallitsijana. Kreikkalaisille hän oli monella tavalla tällainen ihanteellinen hallitsija. Juutalaiset käyttivät hänestä sanaa Messias ja niin edelleen. Tänäkin päivänä Kyroksen hautamonumentti löytyy eteläisestä Keski-Iranista Farsin provinssin alueelta. Tämä valtava imperiumi, sitä ei tietenkään rakennettu pelkällä hyvällä tahdolla, vaan suurimmalta osin asevoimien ja valloitusten myötä. Tällä kartalla vihreällä on merkittynä Persian valtakunta sekä sen ylivallan tunnustaneet vasaalialueet. Kuinka oli mahdollista, että 400-luvun alussa, kun persialaiset ajautuivat sotaan kreikkalaisten kanssa, kreikkalaiset oikein selvisivät tästä konfliktista? Mutta ennen kuin menemme tähän persialaissotien aikakauteen, niin vilkaistaan hiukan, millainen tämä valtakunta oli. Huomioarvoisa seikka on se, että valtakunnan johtava väestöryhmä persialaiset, jonka mukaan valtio myös sai tämän nimensäkin ulkopuolisilta, niin he olivat pieni vähemmistöryhmä. Heidän kotiseutunsa oli siellä, missä nykyäänkin persialaisten sydänalueet ovat, eli nykyisen Iranin alueella. Käytännössä kyseessä oli monietninen valtio, jonka pieni vähemmistöryhmä olivat persialaiset. Mutta persialaiset olivat kuitenkin tämän yläluokan osalta tärkein joukko, ja kun tätä valtiota sitten hallittiin, niin näille osa-alueille laitettiin sitten satraapit valtaan, niin nämä olivat tyypillisesti persialaisia. Huomioarvoissa on se, että tämä valloitus oli monella tavalla tuolle aikakaudelle sangen inhimillinen. Näitä alusmaita ei pyritty tukahduttamaan tai persialaistamaan tai sulauttamaan valtakuntaan. Korkeakulttuurin perusta oli näissä Lähi-idän alueen vanhoissa korkeakulttuurissa. Huomioarvoissa on se, että kun me puhumme persialaisista, niin mehän puhumme indoeurooppalaista kieltä puhuvista ihmisistä, jotka itse asiassa Lähi-idän historiassa olivat aika tuoreita maahantulijoita. Niinpä korkeakulttuurin perusta olikin ennen kaikkea
perusta, joka rakentuu näiden Lähi-idän ja Mesopotamian vanhojen korkeakulttuurien perustalle. Ja esimerkiksi se, että nämä persialaiset itse olivat verrattain tuoreita tulokkaita korkeakulttuurien maailmassa, niin persian kielinen kirjallinen kulttuuri kehittyy viiveellä. Tätä suurvaltaa, joka rakennettiin ihan muutaman kymmenen vuoden aikana, niin sen hallitseminen ei ollut mahdollista ilman, että olisi näitä paikallisia kieliä käytetty, ja niinpä vakiintunut hallintokieli oli elamin kieli, ja sen rinnalla käytettiin sitten akkadin ja persian kieli. Ja ajan kuluessa sitten tämä elamin kieli, vanha elamilaisen kulttuurin kieli, jäi pois käytöstä, ja mitä kauemmin Akemenidien valtakunta kesti, niin sen vankempi sitten tämä Persian asema puolestaan oli. Suurvalla-alueella vallitsi myös uskonnonvapaus, tosin persialaiset olivat tunnettuja siitä, että he eivät sietäneet näitä ihmisuhreja, ja ainakin propagandatasolla, periaatetasolla myös orjuus kiellettiin, mutta mitään tällaista ei kuitenkaan käytännössä tapahtunut. Nämä vanhan maailman kulttuurit olivat käytännössä kaikki sellaisia, että orjuudella oli vaihteleva merkitys. Ottaen persialaissodiksi kutsutaan noin puolen vuosisadan mittaista ajanjaksoa vuosina 499–448 ennen ajanlaskun alkua. Tuolloin käytiin sarja sotia Persian ja kreikkalaisten valtioiden välillä. Nämä sodat olivat hyvin tärkeässä roolissa, koska oikeastaan sellainen kunnollinen helleeninen identiteetti, kreikkalainen identiteetti, se todenteella syntyi näiden sotien myötä. Kreikkalaiset olivat aika riitaisaa porukkaa jakautuneena kymmeniin kaupunkivaltioihin, ja vaikka kieli ja monet kulttuuriaspektit heitä yhdistivätkin, niin tällaista jaettua laajaa yhteistä identiteettiä ei ollut. Mutta kun idästä löytyi suuri uhkaava vihollinen, niin yhteinen vihollinen yhdisti, ja tämä osaltaan oli keskiössä, kun sitten tämmöinen panhelleeninen identiteetti muodostui. Kun me katsomme sitten persialaissotia ja historiankirjoituksen historiaa, niin tämähän esitetään usein tällaisena idän ja lännen konfliktina. Siellä on se autokraattinen itä ja kreikkalaiset puolustivat niin Eurooppaa ja itseänsä barbariaa vastaan ja omaa vapauttansa ja niin edelleen. Mutta huomioarvoisa on se, että persialaisten rinnalla kyllä taisteli koko joukko kreikkalaisiakin, ja vaikka kreikkalaisen identiteetin näkökulmasta sodilla olikin tärkeä rooli, niin idästä katsoen tämä konflikti ei itse asiassa ollut niin kauhean merkityksellinen. Siihen kylläkin kytkeytyi kivuliaita tappioita, mutta jos näkökulma asetetaan tuonne Persian suunnalle, niin loppujen lopuksi, kun sitten nämä persialaissodat päättyvät, niin Kaapin paikka on näytetty, Ateena on käyty tuhoamassa, ja saadaan tämä länsirajaa vakiinnutettua, rauhansopimus tehtyä, kreikkalaisten hästääminen Persian sisäisiin asioihin lopetettua, ja sitä kautta voisi sanoa, että tämän konfliktin molemmat osapuolet saattavat ikään kuin esittää itsensä voittajina, kreikkalaiset siinä mielessä, että heidän alueita ei valloitettu ja monelta osin he vahvistuivatkin tässä sodassa lopulta. Persia taas saavutti sitten keskeiset tavoitteet loppujen lopuksi lukuun ottamatta läntisten alueiden valloitusta. Voisi sanoa vähän sellainen, että kuin meidän historiassamme tämä vuoden 1944 torjuntavoitot Neuvostoliittoa vastaan. Kyllähän Neuvostoliitto pysäytettiin, Suomea ei valloitettu, mutta Neuvostoliitto kyllä sai meidät irrotettua sodasta ja erillisrauhan sitten kanssamme tehtyä. Mutta mistä tämä konflikti siis alkoi, niin se perussyy oli oikeastaan se, että vuonna 547 Kyros suuri valloitti Joonian alueen, eli nämä nykyisen Turkin länsiosassa olevat, Aasian puolella olevat alueet, jonka myötä sitten tähän Persian valtakuntaan liitettiin koko joukko kreikkalaisia kaupunkivaltioita. Ja tämä Joonian aluehan oli itse asiassa tämän kreikkalaisen kulttuuripiirin näkökulmasta yksi tärkeimmistä alueista. Näillä kaupungeilla oli sitten yhteyksiä sinne lännen suuntaan, ja persialaisille oli hankaluuksia hallita näitä alueita. Nämä nimittäin kreikkalaiset olivat tottuneet hoitamaan itse omat asiansa, ja kaupungit olivat osaa huomattavan vanhojakin ja tottuneita itsenäisyyteen. Ja tämä piti jotenkin ratkaista, ja suurkuningas ratkaisi tämän ongelman, tai siis yritti ratkaista sillä tavalla, että näiden monien kreikkalaisen kaupunkien johtoon sitten asetettiin tällaiset tyrannit, jotka tulivat asemansa persialaisten tuella ja persialaisten sanelemana. Joskus tämä toimi,
joskus ongelmia pystyttiin ratkaisemaan, tilanne rauhoittamaan, mutta kreikkalaisesta näkökulmasta tämä näytti sille, ja sitähän se olikin, että persialaiset päättävät, miten homma hoidetaan, ja sanelivat linjaukset, ja nämä tyrannit sitten näyttäytyvät tällaisena ei-toivottuna persialaisvallan edustajina. Ja tämä antoi sitten näille läntisille kreikkalaisille niin oikeita syitä kuin tekosyitäkin puuttua sitten idän tapahtumiin, ja toisaalta sitten idässä vallitsi myös syvää tyytymättömyyttä suhteessa persialaishallintoon. Aseellinen yhteenotto käynnistyy sitten vuonna 499 ennen ajanlaskun alkua, kun tärkeän itäisen kreikkalaisen kaupungin Miletoksen tyranni Aristagoras hyökkäsi länteen. Tämä hyökkäys tapahtui persialaisten tuella, mutta itse suurvalta ei sinänsä siihen kuitenkaan aktiivisesti puuttunut. Tämä sotaretki epäonnistui ja Aristagoras sitten palasi itään, ja hän pelkäsi sitä, että mitä nyt seuraisi, kun hän hyökkäyksessään epäonnistui, ja tällainen sooloilu sitten voisi aiheuttaa sitten kansainvälisen tilanteen heikkenemisen. Ja niinpä hän sitten turvatakseen oman asemansa niin hyökkäsi sitten itse persialaisia vastaan. Ja tämä Aristagoran esimerkki leimahdutti sitten kapinan laajoilla Joonian alueilla, ja lännessä kreikkalaiset totesivat mahdollisuuden tulleen, ja Aristagorasta tuettiin. Tärkeimpänä tukijana oli Ateenan valtio. Hänen hyökkäyksensä ja taistelunsa persialaisia vastaan oli itse asiassa alkuvaiheessa verrattain menestyksekästä, ennen kaikkea siksi, että tällaista ei odotettu, ja hänen onnistui sitten tuhota sitten tämä persialaisten alueellinen hallintopääkaupunki Sardis, siellä nykyisen Turkin alueella kohtuullisen lännessä sekin, mutta hänellä ei ollut loppujen lopuksi mitään mahdollisuutta siinä vaiheessa, kun suurvalta reagoi. Persian vastaus kapinaan tuli verrattain hitaasti, mutta siinä vaiheessa, kun suuri sotakone lähti käyntiin, niin näillä kapinoivilla kreikkalaisilla ei ollut mitään mahdollisuuksia voittaa persialaisia. Valtava armeija löi kreikkalaiset, ja tätä kreikkalaisen vastarinnan romahdusta sitten jouduttiin myöskin näiden hajanaisuus ja se, että kaikki Joonian kreikkalaiset eivät kapinaan olleet ryhtyneet, ja kun suurkuninkaan joukot marssivat kohti länttä, niin monet myöskin sitten hyvin notkeasti sitten vaihtoivat puolta. Persialaiset ymmärsivät sen, että ei tämä kapina tyhjästä ollut syttynyt, ja se, että nämä lännempänä asuneet vielä valloittamattomat kreikkalaiset siihen pystyvät puuttumaan, niin taustalla olivat ihan oikeat ongelmat ja tekijät. He eivät halunneet, että kapina toistui. No, tämä sotilaallinen murskavoitto ja kapinallisten murskaaminen oli tietysti yksi askel siihen, mutta he ryhtyivät sitten uudistamaan myöskin hallintoansa sillä tavalla, että näitä kapinan syitä haluttiin ratkoa. Näitä kaupunkien väliset kiistat olivat osaltaan vaikuttaneet siihen, että tilanne oli kärjistynyt, niin niinpä persialaisten johdolla sitten perustettiin erillinen se tuomioistuimet, joiden tehtävä oli näiden kreikkalaisten riitoja ratkoa. Toisaalta sitten tämä tyrannien valta, niin siihen puututtiin, palattiin enemmän siihen semmoisen perinteisen kreikkalaisen tapaan, tietyltä osin demokraattisempaa hallintoa, ja ennen kaikkea siihen, että sinne ei ulkopuolelta saneltu mitään mielivaltaisia johtajia, joille annettiin absoluuttinen auktoriteetti. Toisaalta sitten yksi kapinaa aiheuttaneista syistä oli sellainen, että kaupungille oli verrattain mielivaltaisesti asetettu veroja, niin verotusta sitten tarkistettiin vastaamaan sitten maksukykyä, ja sitä kautta kohtuullistettiin. Mutta nämä olivat Persian sisäisiä asioita. Kun näkökulma otetaan Persian suunnalta, niin tämä ei voinut tähän päättyä. Lännen kreikkalaiset olivat puuttuneet Persian sisäisiin asioihin, lietsoneet kapinaa, tukeneet kapinallista hallitsijaa. Tällaista loukkausta ei kerta kaikkiaan voitu ohittaa. Niinpä katseet kohdistuivat sitten merentakaisin kreikkalaisiin alueisiin, koska tilanne siellä pitäisi ratkaista, jotta tämä ulkopuolisten puuttuminen valtakunnan asioihin voitaisiin lopettaa. Ja ilmeisin ja paras tapa tietysti lopettaa tämä oli valloittaa loputkin kreikkalaiset alueet.
Tavoitteena oli ennen kaikkea rangaista Ateenaa ja Eretreaa, jotka olivat kaikkein eniten sekaantuneet idän asioihin, sekä sitten ratkaista tämä läntinen kysymys tyydyttävällä tavalla. Vuonna 492 persialaiskenraali Mardonioksen joukot marssivat sitten Euroopan puolelle ja valloittivat verrattain helposti Makedonia ja Traakian. Näistä tehtiin Persian vasaalivaltioita. Tällä tavalla persialaiset saivat sillanpääaseman länteen. Persian laivasto puolestaan suoritti hyökkäyksen Eretreaa vastaan. Siellä tehtiin maihinnousu ja Eretrean kaupunki itse asiassa hävitettiin. Tässä vaiheessa tilanne oli sellainen, että persialaisethan näyttäytyivät oikeastaan katsoi sitä mikä tahansa naapuri, niin sodan käynnissä lähestulkoon voittamattomilta. Nyt persialaisilla oli pohjoisessa Makedonia ja Traakian alueella jalansija. Toinen heitä uhmanneesta valtiosta Eretrea tuhottiin tosiasiallisesti tällaisella nopealla salamaoperaatiolla maihinnousulla. Ja sittenpäs lähdettiin tämän toisen riitapukari Ateenan kimppuun. Syyskuussa 490 kreikkalaiset ja persialaiset kohtasivat Ateenan lähettyvillä maratonin taistelussa. Spartalaiset eivät ehtineet tähän taisteluun, joka kuitenkin ratkaistiin kreikkalaisten hyväksi. Kreikkalaiset saivat ensimmäisen merkittävän voiton suurta persialaisarmeijaa vastaan maataistelussa. Tämä oli psykologisesti äärimmäisen tärkeä tapahtuma, koska tuota ennen persialaiset olivat silloin, kun sotakone saatiin käyntiin ja valtakunta todenteolla tarttui johonkin, he olivat osoittautuneet voittamattomiksi. Eretrea oli hävitetty, mutta niin kävikin sitten, että ateenalaiset ja ilman Manner-Kreikan sotilasmahti Spartaa pystyivät saavuttamaan merkittävän voiton. Tämä oli psykologisesti tärkeää ja tämä ratkaisi tämän persialaissotien ensimmäisen vaiheen. Tässä vaiheessa Persia ei ollut lähettänyt mitään valtavaa armeijaa Kreikkaa valloittamaan, vaan ennen kaikkea kyse oli ollut tästä rajoitetusta operaatiosta Ateenan ja Eretrean rankaisemisesta. Mutta Eretrea tuhottiin, mutta ateenalaiset löivät persialaisarmeijan. Tämä ei voinut jäädä tähän. Kesti kuitenkin useita vuosia ennen kuin seuraava siirto tehtiin. Vuonna 480 Persialla oli jo uusi hallitsija, Xerxestä oli tullut suurkuningas. Hän halusi voittoja niin kuin tuon ajan hallitsijat tyypillisesti halusivat. Kun uusi hallitsija tulee, niin yksi seikka, millä hän pystyi mahtiensa alleviivaamaan, olivat menestykset taistelukentillä. Ja Xerxelle oli luontevaa katsoa länteen. Hän halusi kostaa isänsä kohtaaman nöyryytyksen tai isänsä lähettämän kenraalin kohtaaman nöyryytyksen, mutta tämä oli sama asia tietystikin, ja samalla ratkaista tämän kreikkalaiskysymyksen pysyvästi. Nyt ryhdyttiin kokoamaan valtavaa armeijaa, jonka tehtävä ei ollut sen kummempi kuin valloittaa kreikkalaiset alueet. Armeijaa koottiin pitkään ja siihen koottiin sotajoukkoja valtakunnan kaikilta kolkilta. Ja samalla rakennettiin myöskin tämä suuri laivasto, koska persialaisuhkahan tietysti lännessä oltiin havahduttu. Kreikkalaisetkin varustautuivat ja persialaiset ymmärsivät, että ilman merten herruutta Kreikan valloittaminen olisi huomattavan vaikeaa. Suuri laivasto varustettiin, suuri armeija koottiin ja valmistauduttiin hyökkäykseen. Suurkuninkaan armeija, joka saapui Aasiasta Eurooppaan, se oli kenties tuohon mennessä maailmanhistorian suurin koskaan koottu armeija. Ja kun tällainen sotavoima, oli se tarkka vahvuus sitten mitä tahansa, saapui Eurooppaan, niin siinä alkoivat kyllä kreikkalaisten puntit tutista. Suuri osa kreikkalaisista valtioista julistautuikin sujuvasti puolueettomiksi. Tällaista suurvaltaa vastaan ei haluttu ryhtyä sotimaan. Merkittävimmät Persian viholliset olivat Sparta ja Ateena, ja historian huomioiden näillähän ei oikeastaan ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin joko antautua tai taistella, ja nämä valitsivat taistelun. Tilanne oli se, että Kreikan alueella ei kunnollisia tieverkostoja ollut. Tällaisen suuren armeijan oli kuljettava hyvin rajauttuja reittejä pitkin, jolloin kreikkalaiset tiesivät, kuinka nämä tulisivat etenemään.
Kreikkalaiset myös ymmärsivät sen, että maasodassa heidän mahdollisuutensa eivät kyllä kovin hyvät olleet, mutta merten herruus oli täysin saavutettavissa. Ateenalla liittolaisille oli suuri laivasto ja he tiesivät, että persialaisilla ei merellä tällaista vastaavaa suhteellista ylivoimaa ollut. Kuitenkin persialaisten hyökkäyksen nopeus yllätti kreikkalaiset ja heidän oli pyrittävä vetäytymään merten taakse turvaa ja evakuoitava Ateena ja muut tärkeät alueet. Jotta tämä olisi mahdollista, oli suurkuninkaan armeijaa viivytettävä ja tätä viivytystehtävää varten sitten koottiin armeija Spartan kuninkaan Leonidaan johdolla. Leonidas 300 spartalaista ja muutama tuhat muuta kreikkalaista, jotka on usein historiankirjoituksessakin unohdettu, menivät Thermopylaen solaan. Tämä oli paikka, jonka kautta persialaisten oli pakko kulkea ja edetessään kohti etelää. Se oli myöskin kapea paikka, jossa tällaisen valtavan armeijan ylivoimaa ei voitu hyödyntää samalla tavalla. Thermopylaen taistelu, no siinä kävi niin kuin arvata saattoi. Lopulta massiivinen armeija murtautui kreikkalaisten puolustuksen läpi sitä ennen kuin sotilasjoukko oli lopulta onnistunut kiertämään kreikkalaisten taakse, mutta tämä viivytti etenemistä etelää kohti niin paljon, että Ateenan evakuointi onnistui. Tämä spartalaisten taistelu kuolemaan saakka oli todella merkittävä taistelu. Se aiheutti myös raskaat tappiot persialaisille ja maksoi heille kallisarvoista aikaa ja mahdollisti Ateenan evakuoinnin. Siinä vaiheessa, kun persialaiset saapuivat Ateenaan, niin he kyllä hävittivät kaupungin, mutta siellä ei enää ketään ollut. Persialaisille vakava ongelma aiheutti kuitenkin se, että onnenkantamoinen myrsky oli tuhonnut suuren osan heidän laivastostaan, ja tämä jäljelle jäävä persialainen laivasto-osasto kohtasi kreikkalaiset sitten, Ateenan johtamat kreikkalaiset Salamin meritaistelussa, jossa Persian laivasto lyötiin. Ja tämä oli katastrofaalinen suurkuninkaan suunnitelmien näkökulmasta, koska tämä valtava armeija oli nyt saapunut alueelle, mistä kreikkalaiset olivat vetäytyneet. Ei ollut mitään keinoja huoltaa paikallisesti niitä joukkoja, siellä ei ollut mitään ryöstettävää, syötävää ja niin edelleen, millä armeija olisi voitu pitää hengissä. Ja nyt kreikkalaiset hallitsivat meriä, eli sieltä Persian valtakunnan muilta alueilta ei voitu tuoda ruokaa ja tarvikkeita suurelle armeijalle. Niinpä persialaiset oli pakko kutsua tämä suuri armeija takaisin oman valtakunnan alueelle ja perään sitten jätettiin Mardoniuksen, samaisen miehen, johtama sotajoukko, joka katsottiin riittävän suureksi siihen, että tilanne rintama-alueella voitaisiin stabiloida ja jatkaa sotia, mutta niin kävi, että kun tämä suuri valta-armeija sitten vetäytyi Aasian puolelle, niin Mardonius sitten kohtasi Platajan taistelussa kreikkalaiset, mutta nyt tässä tilanteessa tämä persialaisten voittamaton imago oli jo menetetty. Ateenan ja Spartan joukkoihin liittyy myöskin muitakin kreikkalaisia, kun he näkivät, että tämä valtava armeija ei valloituksi kyennyt, laivasto oli lyöty, raskaita tappioita aiheutettu, niin nyt Mardonius kohtasi sitten aiempaa suuremman kreikkalaisarmeijan ja Platajan taistelussa sitten persialaiset jälleen lyötiin. Tämä lopetti valloituspyrkimykset ja ratkaisi maasodan. Kreikkalaisten menestys, Thermopylaen taistelu ja Platajan taistelu, niiden esimerkki rohkaisi sitten kapinoihin myöskin idässä, ja sielläkin leimahti sitten uudelleen vähän Aasian kreikkalaisalueilla. Ateena puolestaan muodosti niin sanotun Deloksen meriliiton, joka nosti Ateenan johtoasemaan kreikkalaisten kaupunkivaltioiden joukossa merivaltojen osalta, mutta tämä herätti myöskin närää. Ateena ja Sparta olivat johtaneet Kreikan taistelua persialaisia vastaan ja siinä mielessä heidän asemansa ei missään vaiheessa kyseenalaistettu, mutta Ateena alkoi esimerkiksi käyttää tätä Deloksen liittoa ajakseen politiikkaa, mitä voisi kutsua tällaiseksi ateenalaiseksi imperialismiksi, verotti muita, johti laivastoa, keskitti resursseja itselleen ja niin edelleen. Tämä riitautti kreikkalaisia entisestä ja Sparta ja Ateena puolestaan
ajautuivat keskinäisiin ristiriitoihin, kummalle se merkittävämpi valta-asema koituisi, ja nämä ajautuivat liittokuntineen sotimaan keskenään. Persialaiset eivät kuitenkaan tätä sitten hyödyntäneet, nimittäin pyrkimykset valloittaa kreikkalaiset alueet sitten tyrehtyivät ja suunnitelmat hylättiin, mitä ilmeisimmin jonkinmoinen rauhansopimuskin sitten vihanpidon päättämiseksi tehtiin 400-luvun puolessa välissä, ja siinä tosiasiallisesti tunnustettiin tietyllä tavalla tämä status quo, ante bellum, tilanne ennen tätä sotaa, eli Vähä-Aasian, Joonian, nämä kreikkalaiset alueet jäivät sitten pysyvästi Persian valtakunnan haltuun. Toisaalta sitten tämä persialainen diplomatia oli hyvin taitavaa, kun Ateena ja Sparta sitten ajautuivat keskenänsä konflikteihin, niin nyt puolestaan sitten persialaiset tukivat itse itsellensä sopivia osapuolia näissä kreikkalaisten keskinäisissä riidoissa. Toisin sanoen, kun kreikkalaisten osalta Persian tavoite oli ollut alun alkaen lopettaa tämä idän asioihin puuttuminen ja vakauttaa tilanne lännessä, niin siihen sitten pystyttiin ja päästiin diplomatian, lahjonnan ja sopivien toimijoiden tukemisen kautta. Seuraavien vuosikymmenien ajan itse asiassa kreikkalaiset taistelivatkin lähinnä keskenään, ja nämä Spartan ja Ateenan väliset yhteenotot olivat sekä tuhoisia että verisiä. Persia kuitenkin epäonnistui Xerxeen asettamassa tavoitteessa. Länteen jäivät itsenäiset kreikkalaiset alueet, joista sitten myöhemmin Makedonian johdolla sitten yhdistyi suurvalta, joka uhkasikin sitten puolestaan jo Persiaa. Summa summarum, persialaissodat voidaan oikeastaan tiivistää siis 5 taistelun näkökulmasta. Maratonin taistelu oli tosiaan tämä, kun persialaisten rankaisuretki länteen epäonnistui. Ateenan liittolaisinen saavuttaa ensimmäisen merkittävän maavoiton persialaisia vastaan ja osoittaa, että suurvalta-armeija on lyötävissä. Thermopyläen taistelu 10 vuotta myöhemmin. Leonidan johdolla kreikkalaiset onnistuvat viivyttämään persialaisten etenemistä, sankaritekoja tehdään ja aiheuttavat raskaita tappioita ja mahdollistavat sen, että Ateena ja muita alueita evakuoidaan. Tämä yhdistyy meritaisteluun, jossa Persia menettää myrskyjen kolhiman laivastonsa ja on vetäydyttävä pohjoiseen. Platajan taistelu seuraavana vuonna sitten on viimeinen suurin taistelu Manner-Kreikassa, ja se päättää sitten tämän valloitusretken lännessä ja nimenomaan kreikkalaisesta katsontakannasta katsoen edullisella tavalla. Persia ei kykene sitten osin muualla tapahtuneiden kapinoiden ja sisäisten ongelmien takia enää sitten uudelleen ponnistelemaan lännen valloittamiseksi, mutta toisaalta sitten saavuttaa diplomatialla ja muilla keinoilla keskeiset tavoitteensa. Platajan taistelun varjossa on sitten tämä Mykalen taistelu, mikä hyvin usein unohdetaan. Se käytiin itse asiassa samana päivänä kuin Platajan taistelu. Se sinetöi sitten tämän tilanteen siellä Joonian suunnalla. Sielläkin kreikkalaiset sitten lyövät persialaiset, mutta huomioarvoissa on se, että kyseessä oli ennen kaikkea tämmöinen sotilaallinen voitto, joka alleviivasi sitä, että Persia nyt ei sotilaallisesti tilannetta ratkaise, mutta loppujen lopuksi nämä joonialaiset alueet kuitenkin sitten jäävät Persian yhteyteen. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä sitten lopussa on joitakin tällaisia antiikin maailman sotahistoriaan liittyviä esityksiä ja luentomateriaalia linkkeinä. Laittakaa kanava seuraa.